Wolf Messing syntyi Puolassa, mutta joutui pakenemaan sieltä Neuvostoliittoon natsihyökkäyksen tieltä. Puolassa piileskellyt Messing joutui poliisin vangitsemaksi. Hän kuitenkin pakeni. Monivaiheisen paon jälkeen Messing saapui Neuvostoliittoon, jossa hän hankki elantonsa telepaattisella näytöksellä. Stalin antoi hänelle 3 tehtävää. Ensimmäisenä tehtävänä oli nostaa valtionpankista 100 000 ruplaa tyhjällä paperin palalla. Messing ojensi kassanhoitajalle vihostaan repäisemänsä tyhjän paperin. Kassanhoitaja katsoi paperia ja alkoi lataa setelinippuja kapsäkin. Onnistuneen tehtävän jälkeen Messing latoi rahat takaisin kassanhoitajalle, joka katsoi sekiksi luulemansa tyhjää paperia ja kaatui kohtauksen saaneena. Toisena tehtävänä oli saapua ilman kulkulupaa vartioitun työhuoneeseen. Myös tästä tehtävästä Messing selvisi helposti. Kolmantena tehtävänä oli saapua Stalinin huvilalle ilman passia ja kulkulupaa. Messing kulki suoraan paikalle hämmästyneen Stalinin eteen, vartijan kumartaessa ja palvelijan kohteliaasti väistyessä. Messing pakotti ajatuksillaan vartijat näkemään, että hän oli turvallisuuspäällikkö Beria. Palkinnoksi Stalin antoi Messingille luvan vapaasti liikkua Neuvostoliitossa. Messing itse kertoi saavansa ajatuksensa kuvina ja kuvasarjoina tapahtumista tai paikoista. Messing kertoo menneisyyden, nykyisyyden ja tulevaisuuden välillä olevan yhteyshahmoja, joiden tietämiseen oikea ennustaminen tieteen ja logiikan lisäksi perustui. Tiibetiläinen laama Lobsang Rampan kirjoihin kuuluu muun muassa Third Eye, mikä kertoo näkijän elämästä Tiibetissä. Edellisessä jatkeena The Rampa Story kertoo näkijän lähdöstä Tiibetistä vuonna 1927 toteuttaakseen totuuden kertomisen aurasta. Rampan kirjoissa on raakoja kohtauksia muun muassa kiinalaisten, venäläisten ja japanilaisten sotilaiden toimista sotien aikana. Kirjaa ei aikanaan käännetty suomeksi. Tiibetin laamat jo kuukausi aikaisemmin olivat alkaneet siirtää Tiibetin arvokkainta kulttuuriperintöä, muinaisia kirjoituksia, patsaita ja ihmeellisiä taitoja omaavia laamoja Himalajan vuoriston korkeuksiin. Täältä oltiin telepaattisessa yhteydessä Lobsang Rampaan, joka tuolla asui Detroitissa. Rampan matka Tiibetistä johti ensin Kiinaan koulutettavaksi, siellä japanilaisten vankeuteen ja sitten Neuvostoliittoon. Näkijä kouluttautui Chongqingissa lääkäriksi, lentäjäksi ja kirurgiksi. Rampa oli erityisen koulutettu Tiibetissä aurojen tulkintaan. Järkyttävimpiä kokemuksia näkijän matkalla Neuvostoliitossa olivat Siperian verenhimoiset suuret koirat, mastiffit. Rampa lähetti koirille telepaattisen sanoman, että hän oli koirien ystävä, arvosti niitä ja oli niiden isäntä, minkä jälkeen koirista tapahtui hämmästyttävä muutos. Moskovaan päästyään Stalinin käturit veivät hänet Lublankan vankilaan kidutettavaksi. Rampa salasi oudot taitonsa vierailta, mikä olisi johtanut Stalinin testeihin Messingin tapaan. Näkijän matka jatkui sitten Ranskan kautta USA:han ja sieltä vuosien kuluttua Intian ja kotiin Tiibetiin. Rampa oli tullut jo vanhaksi ja rainaiseksi. Hänen oli siirrettävä uuteen ruumiiseen toteuttaakseen kesken jääneet tehtävänsä. Englannissa asui mies, joka halusi luopua ruumiistaan. Rampa siirtyi täysi-ikäiseen ruumiiseen. Siltä matka jatkui Kanadaan uudelta ruumilta perimänsä, nyt apulaisena toimivan vaimonsa ja 2 siimalaisen kisänsä kanssa. Rampa itse oli selipaatissa tiipiläisten laamojen tapaan. Kiitos, kun kuuntelit.